Orientoituminen. Ohjaaja piirtää jäähän pienen Suomen kartan ja merkitsee siihen muutamia kaupunkeja. Etsitään oma asuinpaikka kartalta. Leikitään, että ollaan itse sama Suomen kartta ja etsitään omasta vartalosta kaupunkeja. Helsinki löytyy varpaista, Rovaniemi päästä ja niin edelleen. Tarkoituksena on päästä käymään jokaisessa eri tasossa, ylä-, ala- ja keskitasossa, seisten tukevasti paikallaan. Pyritään huomioimaan kaikki kehonosat ja koukistellaan monta kertaa polvia. Radassa jäähän on merkitty omat pisteet 3 kaupungille, Helsingille, Tampereelle ja Rovaniemelle. Nyt matkustetaan kaupungista tai huvipuistosta toiseen ankkakävelyllä. Kaupungeissa tai huvipuistoissa voi olla odottamassa esimerkiksi erilaisia pehmoleluja tai sitten siellä voidaan tehdä pieniä tehtäviä. Matkatavarana voi olla pallo, jota kuljetetaan jalkojen välissä. Ohjaajana voit myös huutaa matkakohteen maa, meri, laiva tyyppisesti. Rovaniemellä on niin kova pakkanen, että lapsista tulee jääpuikkoja. Otetaan vauhtia ja sitten liutaan ryhdikkäinä jääpuikkoina. Tie joulupukin luokse on niin liukas, että matkalla kaadutaan pepulleen ja noustaan ylös. Vastaan tulee lumipalloja heitteleviä tonttuja. Mennään leikkiin mukaan. Otetaan maasta 1 pallo molemmilla käsillä ja heitetään se ohjaajan osoittamaan turvalliseen suuntaan. On aika lähteä kotiin ja pyydetään poroilta kyyti lentokentälle. Porojen kyyti on töyssyistä, eli tehdään hyppyjä. Lopuksi käynnistetään vielä lentokoneen moottori pyörimällä kävellen ympäri.